Hirvi. Hampaaton läski on syömässä täällä säärioisen päivän paska. Ja tää on pahteinen kana valkospuli. Ja tuossa minä sen ihan itse tuolla mikrossa lämmitin. Joten otetaanpa siitä haarukka rumaan käteen ja annetaanpa vähän blowjobia ensin, ettei ien pala. No tuoksu on ihan hyvä. No. Maku on vähän tomaattinen. Mutta en minä täältä kyllä valkospulia maista. Valkospulin ystävänä tämä oli vähän pettymys, kun sitä ei sieltä tule. Voi. Tänne ehkä voisi vähän lisätä jotain, niin pistetäänpä sinne viipaloituja jallupenoja, koska nehän nyt toimii aina. Aina tuota sapuskan kanssa. Sinne reippaasti noita. No kyllä se jallupana vaan on herkkua. Tämä kana on täällä. Se on hyvin mehevää ja maukasta. Mutta ei tämä nyt ihan täysin susi ole tämä annos. Kyllä tämä tällaisena aamupalana menee. Kello on tuossa noin 5 aamulla. Kyllä tätä voisi uudestaankin ostaa joskus, mutta tänne pitäisi kyllä itse lisätä sitten sitä valkospulia vähän sen reilummalla kädellä.
Ja pastahan nyt, se nyt toimii aina ne. Sinne meni parempiin suihinkin. Joo, no tommonen perushyvä annos, mutta sitä valkospulia olisi saanut olla siellä silleen, että se maistuisikin. Mutta annithan tälle arvonnaksi 3,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni appelsiinin perseskaa mehu. Oi. Tekipäs se höpyä. Noi, mukavat päivät. Se on moro.